kerran unboxausohjelmaan, eli videosäkkiin, kyllä. Niin kuin mä tuossa livessä eilen puhuin, eli tää, kun mä nyt nauhoitan tätä, niin on sunnuntai. Eilen oli lauantaina oli live, ja mä puhuin noista UVC Video Visionin filmeistä. Se saakelin filmi, mun jakso jäi tietysti YouTuben tekijänoikeussensuuriin, koska mä käytin siinä toho filmiyhtiön matskuun, kun mä näytin Shogunassa sinne. Sitä ei nyt on tällä hetkellä tätä nauhoittajasta sitä video ei pysty katselemaan, mutta mä pistin sen uudelleen rendaamaan, että se poistaa sitten se ongelmallisen kohdan. Toivottavasti se tulee linjoina. Mutta siinä lähetyksessä mä puhuin, että mulla on tässä tämmönen Amazonilta saapunut paketti ja tämän minä aion nyt teille unboxata. Ja sen jälkeen hei, tsiikataan vähän, miten mun toi Vinegar-syndrome-urakka menee. Että annan nopean palautteen niistä filmeistä, mitä olen katsonut. Mutta nyt meillä on yksi paketti täällä ja tämä on tullut tosiaan Amazonilta. Oi. Mitäs täällä on? Ruggero Deodato. Ruggero Deodato, eli Italian rutku, Barbarians, eli Barbarian Brothers on tässä. Tää on klassikko kamaa, tästä on monta kertaa ohjelmassa näyttänyt sitä Showtimein VHS, mikä muuten taitaa olla just täällä mun selän takana. Otetaan se tähän esiin, eli tämmönen herkkupallero, kummassa on teidän mielestä paremmat kannet? Nää taitaa olla ehkä siistimmät, totta kai kun ne on maalattu. Sehän toi toho. Ja tsiikataan, että minkälainen filmi tää on. Tää on Kino Lorberin julkaisema Made in Mexico Scorpion Releasingin julkaisu. Yhden levyn setti. Tää on käännettävällä reversible sleevellä. Tääkin on aika hieno tää tässä. Niin. Ja leffahan on mitä mahtavin, eli Barbarian Brothersit taistelee Richard Lynchia vastaan Conan Barbarin maailmassa. Eli tässä on kaikkea uskomattomia tilanteita, jonkun verran gorea. Tämähän on leikattu tää VHS, mutta tää nyt varmastikin on leikkaamaton. Taitaa löytyä mulla muuten leikkaamaton DVDkin tästä sitten, että ehkä tätä voi pistää sitten jakoon sitten. Roger Corman tuotantoon taisi olla se DVD. Mutta joo, semmonen filmi, Barbarians, tästä varmasti tullaan puhua lisää jatkossa. On se sen verran loistava filmi. Sitten on, William Lustigin, Vigilante, eli Maniacin ohjaajan katuväkivalta-elokuva. Tätäkin on useamman kerran esittänyt tuolla VHS-palstalla. Ja katsotaas nyt sitten, mistä meillä on tässä kysymys. Eli Ultra HD-julkaisu Blue Undergroundilta. Kaikkihan tietää, että Blue Underground on William Lustigin oma lafka. Eli sillä on kaikki oikeudet omiin leffoihinsa. Ja tässä on taas tämmönen vitun siisti. Niin kuin oli Maniacissa siellä Zombiessa oli tää. Vai oliko Zombiessa? Maniacissa ainakin mulla on tää tämmönen lenticular cover. Eli hologrammikansi. On se mahtava. Robert Forster ja Fred Williams on yhdessä ehkä 80-luvun kuvimmissa näistä tämmöisessä Vigilante-elokuvassa. Eli tästähän se nimi tulee, niin kuin Vigilante, niin tuli sitten genrelle periaatteessa nimi. Vähän niin kuin Exterminatorin hengessä tehty leffa, eli näitä elokuvia, missä tavalliset ihmiset ottavat sitten lain omiin käsiinsä. Joo, tää oli Suomessa kielletty, mutta se VHS on leikkaamaton. Ei tää nyt niin kamalan verinen filmi ole, mutta onhan tää sillain vähän ehkä niinku, tiedätkö, rajamailla siinä, että mikä on hyväksyttävää se, että niinku, onko oikein ottaa laki omiin käsinsä. Eli tää niinku Charles Bronson Death Wish-hommaa sit viedään vähän pidemmälle kyllä. Ihan sika hyvä filmi, genrensä klassikoita, ja meitä löytyy täältä sisältä 2 levyä. Toinen näistä on Ultra HD-disk, ja toinen näistä on tietysti Blu-ray-disk. Katsotaan sitten joskus myöhemmin tarkemmin tätä sisältöä, ja kuvanlaatu on varmasti, jos yhtään tää on saman veronen, mitä on ollut noin muut Blue Undergroundin 4K-julkaisut, niin taitaa olla aika mellevää kuvanlaatua. Taas näitä bookletteja, mistä mä tykkään, on tässä. Täällä on alkuperäisiä julistepainatuksia tässä ja muuta. Last Fight oli tää. Joo, tässähän on hyvä asia. Fred Williamsonin tuotantoissa kaikkia stillejä täällä. Wow de wow. This release is dedicated to our dear friend Robert Forster, joka kuoli sitten 2019. Rauha hänen sielulleen ja kepeät mullat. Katsotaas vielä mitä ekstroja tässä oli. Mä unohdin muuten tässä sanoa. Tässä ei tainnut ollut mitään ekstroja tässä. Ei ainakaan
hetkinen, special features, no, antaa olla. Tässä on special featureissa. Tässä on ensinnäkin tietysti audiokommentari William Lustigilta, toinen audiokommentari, missä on director William Lustig ja tämä edesmennyt Robert Forster ja Fred Williamson, Sitten tässä on uusi audiokommentari, missä on joku filmhistorian Troy Howard ja Natalie Thompson. Ja sitten on uusi extra Blue Collar Death Wish, eli varmaankin elokuvan teosta kertovaa dokumentaaria sitten, joo. Ja taas uusi extra Urban Western Interview with Jay Chattaway, eli composer. Tässä on ollut mahtava tunnusmusiikki. Jay Chattaway teki muun muassa Star Trek The Next Generationin mun mielestä teki musiikkia. Mutta tästä se aloitti sitten näistä hommista. Näistä Mikilante-hommista sitten. Collectible booklet, mitä mä just esittelin tässä. Eli kyllähän tässä on extras up the ass. Ja katsotaas tässä, olikos täällä reversible. Juu, kyllä, meillä on täällä mielestäni hieno tää alkuperäinen kansitaide. Ei tässä mitään vikaa ole tässä uudessakaan, mutta kyllä mä tykkään tästä tota, mikä on VHS:nkin kannessa, niin pistetään se siihen. Koska onhan tässä hienossa sliparissa sitten tämä uuskin taide, mikä on sitten lentikular. Aivan mahtava julkaisu, en malta odottaa, että pääsen katsomaan tuon herkkupallarin. Ja varmasti tästä puhutaan vielä taas lisää. Ja sitten, oi, mikäs täällä on? Mikäs? Ultra HD Collectible Gift Set. Oopas mä oon ollut kiltti. Mä oon saanut lahjapoksin tuolta oikein USA:lta. Eli varmaankin sen takia, koska on kanavalla on ollut niin paljon supersättiviestejä ja sponsoroita, jotka on sitten ollut kanavan liittyneet jäseniksi, niin mulla oli sitten varaa muistaa itseäni tämmöisellä pienellä lahjaherkulla. Ja kiitos siitä teille. Ja nyt mulla on ilo ja kunnia avata se ja katsoa, että mitä tää tämmönen Warner Brosin 4K Ultra HD Collectible Gift Set pitää sisällä. Näitähän vastaavia on esimerkiksi V for Vendettasta ja tommosista. Mutta ajattelin nyt ihan testiksi ottaa ja teidän iloksenne ottaa sitten tämmösen käsittelyyn. Katsotaas, vau, meillä on tämmönen hieno arkku tässä. Mitäs täällä on? No tietysti meillä on Goonies 4K Ultra HD. Mulla muuten ei ole minä versiona Goonies, ei edes VHS:nä. Ja siis täytyy sanoa, että tää ei ole mikään mun suosikkifilmi. Enkä mä sano, että tää on paskafilmi, mutta siis tää on semmonen leffa, mitä mä en oo nähnyt silloin, kun mä oon ollut kilu. Joten tää ei ole mulla semmonen ehkä niinku kulttileffa. Mutta sen takia just tilasin, että koska niinku pitäähän tää nyt 80-luvun fanina olla hyllyssä kuitenkin. Ja aion katsoa tää ja ehkä tehdä tästä sitten enemmänkin jotain ohjelmistoa. Aina hei saa pistää kommenttia tähän videoon ja toivoa jotain, josta, jos niin kuin tosi paljon kiinnostaa tietää joku juttu, niin, joku haluaa kuulla vaikka videolla tai ihan vaan kommenttina, niin pistä kommenttia. Mikä helvetti täällä on? Tässä on oikein hienosti tällä. Täällä on joku aarekartta. Jumankaude, juu, nyt on kyllä prameeta. Ai että, mä en yhtään muista, liittyykö tää elokuvaa jotenkin, älkää naurako mulle, koska niin kuin sanottu, niin mä en oo nähnyt kuin ehkä kerran tai kaksi elämässäni tämän filmin, ja viime kerrasta on ihan sikana aikaa. Tää näyttää kyllä ehdottomasti aarrekartalta ja varmaankin jotain, missä tuossa elokuvassa sitten käsitellään. Oliko tää nyt sen takia, mistä kannatti maksaa se pari 30 ekstraa? Muuten hei, jos kiinnostaa ostaa tää tämmönen gift-setti, niin mä pistän tuohon kuvaustekstiin linkin siihen. Jos haluaa sitä kautta, jos sitä kautta menee tilaamaan sen, niin tukee tätä kanavaa samalla, koska se on tämä Amazonin affiliate-linkki sitten. Sitä kannattaa käyttää, toivoisin, että niin teet. Hei, mitä vittu, Goonies, näitä tämmösiä rintanappeja ja tämmösiä. Hey you guys, do the right shuffle. Goonies never die. Eihän näitä tämmösiä voi edes avata, koska niinkun, mitä järkeä muuten on sitten niinkun olla tämmönen giftboxi. Sitten täällä on jotain vielä, mikäs tää tämmönen, täällä on vielä joku tämmönen paitanappi. Tai tämmönen. Eli käytännössä, mitä tähän giftboxiin sitten kuuluu? Tää on vähän kyllä pettymys ihan oikeesti. No, tietysti tää kyllä tuoteselostuksessa varmaan luki, mitä mä en nyt sitten kauhean hyvin
hyvin tutkinut, mutta ehkä mä sekoitin, kun yleensä näissä on kaikkea tämmöisiä niin kuin buklettia ja tämmöistä, mutta tässä meillä on nyt rintanappeja ja paitanappeja. Näitä mä en voi edes avata, koska nehän tietysti pilaa tämän keräilyarvon. Ja sitten meillä on tämmöinen aarrearku. Aarrekartan tämmöinen kappale, että juu, hyvin käytetty $50 sitten jotain, että semmoista taisi maksua. Mutta hei, tää on ihan hieno tää aarre, tää boksi ja itsessä. Joo. Ei saakeli. Olipa hyvä kauppa, mutta hei, sainpa ainakin esiteltyä teille kyllä tämmösen, että niinku. Ja siis onhan, no gift box, että siis tiedätkö, jos vie lahjaksi jollakin, mikä tykkää leffasta, niin onhan tää nyt ihan mahtava, niinku semmoinen vähän uniikimpi, kuin sitten taas, mistä mä aina puhun paskaa. Tässä on meillä tyypilliset Warner Brosin tämmöiset niinku halpaa, heikkoa muovia olevat tympeet kannet. Mutta täällä on 4K Ultra HD-levy sitten ja Blu-ray-levy sitten sisällä. Ja olikos meillä mitä ekstroja tässä? Kommentari with Richard Donner jotain muuta. Selected cast members, makings of Goonies featurette ja Cindy Lauperin video. Että eipä tää kyllä ekstroissa kylve kyllä tämä julkaisu sitten kuitenkaan. Mutta anywho, tää ei ollut vielä mulla hyllyssä, joten nyt se on sitten hyllyssä. Katsotaan vielä tuosta. Ei tässäkään mitään erikoista. Tässä on tosiaan tämmönen pahvislipari, mikä yleensä on ehkä järkevää ottaa pois, koska vähän pilaa tätä aarre rasian ulkoasua, mutta niin kun, yo, whatever, en mä tee sitä. Mutta siinä on Goonies ja niin kenties jotain arvostelua sitten teen jossain vaiheessa, ainakin jossain yhteydessä, onhan se tosiaan merkittävä 80-luvun elokuva, eli pistä toivomusta, jos haluat kuulla sitä nopeasti. Mikäs vielä tässä on? Mitäs? Mä en oikeesti muista, että mitä helkkaria helkuttuja täällä sitten on? Miksi täällä on tämmönen pienempi paketti? Jännää. Oi, niin olikin joo, vittu! Oi! Niin olikin joo! Ai saakeli! Juu, tää mistä mä oon pitkään haaveillu ja onanoinut itseäni uneen öisin, niin nyt se on... En sentäs. Nyt se on saapunut. Älä nyt saakeli ala bustaa mun bolseja senkin. Eli Living Dead at the Manchester Morgue. Tästä ei tarvi pistää kommenttia. Aivan varmasti teen arvostelun joko tälle suomenkieliselle kanavalle tai sitten Videotalk-kanavalle. Eli se mikä tässä on, niin mikäs tää julkaisija nyt oli? Oi. Sliparilla varustettu steelbook. Niin tästä hienosta Jorge Graun zombiklassikosta. Katsotaas oikein, perkele. Perkele! Ui! Elikkä Synapse Filmsin 3-diskin julkaisu. Tässä on siis itse leffa on Blu-rayna 2K-masteroituna. Oliko se 2K-masterointi? 4K-masterointi. Tästä kuitenkin tulee sitten parin viikon päästä julkaista, että joo, kohta tulee 4K-versio. En ihan äkkiä kyllä odottaisi, koska niinku, mä veikkaan, että tää ei ole ihan niin semmonen niinku, myyntihitti, että ne uskaltaisi ottaa riskiä, mutta oi että mikä sisältö täällä onkaan. Eli meillä on tosiaan soundtrack, wow, toivottavasti tässä on hyvä teemabiisi. En muista, koska olisin viimeksi nähnyt tämän, tästä on ihan sikana aikaa, kun on kattelut. Meillä on DVD-llä leffa. Olisi kyllä, ehkä nykyään voi jättää tuon DVD jo pois. Eiköhän kaikilla, jotka näitä kerää yleensä, ole Blu-ray-soiti. DVD:llä ja sitten on Blu-rayllä leffat. Ja sitten meillä on Kosolti Extra. Meillä on se masterointi 5.1 ääniraita. Kaksi kommentaaria. Restoration from the true original English language theatrical mono mix. Eli siinä on varmaan aikaisemmin ollut tämä ongelma. Jörge Grau, Catalonia's cult film king. 89-minuuttinen dokumentti. Extended feature length documentary explores the life and films of Jörge Grau. Giannetto de Drossin joku tämmönen paneelikeskustelu, Goo ja A Fantastic Films, Newly Transferred Removable English HD Subtitles, Liner Notes. Missä se oli Liner Notes? Oliko se tässä? Joo, tässä oli näköjään tää Liner Notes sitten. Joo, ei kun täällä oli poster, joo, jui, siinä.
Siinähän se on. Saakeli. Kyllä nyt joulu tuli taas jo. Video Unboxer äijälle kyllä niin kuin nyt tuli jo. Heti helmikuun ensimmäinen päivä, kun todennäköisesti silloin mä pistän tämän videon tulille. Joo, tässä on nämä liner notesit sitten, joo. Kyllä. Pieni, lyhyt, mutta sweet vihkonen sitten tässä. Oi. Tätä on odotettu. Ja onneksi löysin vielä Amazonista tota. Ja myöhemmin sitten tosiaan tästä tullaan vielä kuulemaan. Ja varmasti vielä Vigilantestakin kyllä. Siitä on. Niistä ainakin. Semmoiset oli tällä kertaa, ja mulla oli vielä yksi, minkä mä löysin tuolta viiden tähden leffadivarista. Mä oon muuten kalsarit jalassa tässä, toivottavasti ei nää pippelit sinne kotikatsomaan. Freeway, Oliver Stonein tuottama, ja ton tota, joku Matthew Brightin ohjaama, Kiefer Sutherlandin ja Brooke Shieldsin ja Reese Witherspoonin tähdittämä tämmönen urbaani väkivaltaseikkailutoiminta. Road movie. Mä oon ihan sikakaumasta kun oon nähnyt, mutta tota noin, niin pitää katsoa uudestaan ja siinä on Imperial Entertainment merkki, että tää on se meikäläisen merkki, että semmoisen löysin sitten, että en oo kyllä, en muista, että olisin nähnyt tätä ennen tota videolla, mutta siinä se on hyllyssä ja menee Imperial Entertainment hyllyyn sitten. Ja hei, vielä otetaan tähän sitten vielä näitä tota Vinegar-päivitys, eli missä kohtaa ollaan Vinegarissa. Katsotaan nopeasti, 16 minuuttia on nauhoitettu, niin mennään äkkiä tää pinkka läpi. Ei tässä nyt sillain kauhean erikoisia filmejä ihan oikeesti ollut, että tää oli The Passing, oli tää elokuva. Kertoo kahdesta äijästä, vanhasta äijästä, joka on ollut toisessa maailmansodassa. Ja sit toinen niistä menee sotteeseen kehonvaihdosoperaatioon, missä tämmönen kuolemaan tuomittu nuorukainen on luovuttanut ruumiinsa tähän lääketieteelle. Sitten sen niin kuin tämä papan tietämys siirretään sitten tähän nuorukaisen kehoon. Ihan mielenkiintoinen filmi, mutta tämä oli student-filmi, eli opiskelijafilmi, ja tässä oli yhdistetty kaksi elokuvaa, siis tämmöinen puolen tunnin draama-elokuva näistä sotaveteraaneista. Sellaisenaan yhdistetty sitten tähän science fiction-filmiin, mikä oli kuvattu sitten tämä, että se tuli pitkä filmi. Eli siis tässä on tosi pitkä piimästä on se alkupuoli. Että sen kun jaksaa katsoa niin kuin 3 varttia, niin sit kun mä yleensä katon näitä Vinegar-syndroomia silleen, että mä en niin kuin tutustu ollenkaan niihin etukäteen, että mä en tiedä yhtään mistä se kertoo, niin mä olin sitä, että mitä tässä nyt on? Mutta onneksi se on Vinegar-syndroomin filmi, niin siinä aina tietää, että okei, tässä joku koukku tässä on pakko tulla, koska ei ne muuten olisi julkaissut. Ja kyllähän tässä oli koukku. Tulee aika semmoinen synkkä Cronenbergiläinen science fiction viilis siihen, nimenomaan alkupään Cronenbergiläinen fiilis. Ja siitä mä tykkään kyllä, mutta niin kuin overall, niin kuin siis yhteenvetona, niin siis aivan liian hidasten. Se on muuten sana, mitä mä usein käytän tässä, kun näitä sitten tota noin, niin Vinegareteille arvostaa. Seuraavaksi meillä on Sometimes Aunt Manta Does Terrible Things, ei kun Dreadful Things. No, tää oli semmonen filmi, mä aloin katteleen tätä, mä ajattelin, että okei, tää on varmaan niin kuin vähän sen tyylinen, mitä oli toi tää Crazy Fat Ethel. Eli tää on tämmönen joku käppänen 70-luvun tämmönen slasher-exploitaatio-elokuva, mutta kuinka väärässä olinkaan, herranjestas. Tämähän on tämmönen 70-luvun alkupään tämmönen queer-klassikkofilmi, queer crime, eli siis homo-elokuvaa, homo-trans-elokuvaa. Eli tässä on tämmönen homopari, joka on tehnyt pankkiryöstö, ja sitten on asunut Baltimoressa tehnyt pankkiryöstö ja sitten muuttanut Floridaa asustelemaan siinä. Ja toinen näistä on pukeutunut koko ajan dragiin sitten, että siellä ne hengailee ja siinä tapahtuu kaiken näköistä. Ihan hauska filmi. Tuli mieleen vähän John Watersin filmit. Joo, että mä en tiedä kuinka paljon ne on ottanut niistä mallia, mutta niin kuin olisi sanonut ehkä ollut vähän eksploitatiivisempi, mutta siis yllättävän hyvin tehty, ottaen huomioon se aihepiiri ja ottaen huomioon se tekoajan kohdan, niin siis olin yllättynyt, että niin kuin wow, näinkin on. Tässä oli hirveä määrä ekstraa, tämä on siis Agfan julkaisu, tämä ei ole Vinegarin julkaisu. Tuossakin oli hirveä määrä ekstraa tuossa äskeisellä filmillä toi
Passingissa, mutta tässä oli justiin, täytyy kyllä sanoa, että siis mä pyörittelen tuo taustalla tai ekstraa, ja tässä mun täytyy kyllä sanoa, että en kyllä jaksanut katsoa ekstraa, ja tässä on joku tämmönen 45 minuutin tämmönen queer revy-esitys, tiedätkö, semmonen joku Broadway-musikaalin tapainen, joku, missä on transvestiitte, niin mä otan, ei mun nyt tarvi katsoa sitä, kyllä mä uskon, että niillä on varmaan ollut tosi kiva siinä, mä en tiedä, miten se liittyy edes tähän, mutta niinku, sitten jotain tämmöistä gay film historiaa tämmöistä, mutta niinku, olin kyllä niinku yllättynyt, että tämmöinen oli. Ja siis niinku en yhtään kadu, että olen semmoisen hankkinut ja semmoisen katsellut, että niinku, tämä on varmasti semmoinen, niinku, mikä kuuluu mappiin, niinku, ei kauhean hyvä eikä viihdyttävä, mutta ehdottomasti niinku mielenkiintoinen ja uniikki filmi kyllä. Että joskus sitten, joskus mä, ei ole mitään tekemistä, mitä mä rohkenen epäillä, niin ehkä katsoa sen uudestaan. Sitten taas outoa kulttikama Night Owl. Tässä näyttelee toi James Franco. Ei James Franco, kun tää John Leguizamo. Sitten James Rafferty on joku tämmönen. Näyttelee vampyyriä. Semmoinen vampyyri, joka sairastuu ja tulee huonovointiseksi niin kuin New Yorkin täällä Alphabet Cityssä. Eli siellä East Village, tai missä niin kuin tosi semmoisen grimeissa neighborhoodissa. Siis tää on tosi... Tämä on mustavalkoinen kuvattu 16 millisen, tämä on tosi rososen näköinen, tosi tämmöinen saastaisen näköistä ympäristöä tässä ja sikäli hyvin kapturoitu tunnelma. Tämä on niinkin vanha filmi kuin 93 vuodelta, mä olisin veikannut 83 tai jotain, mutta 93 vuodelta kyllä. Joo, ei tämäkään huono ollut, mutta siis vaatii, siis niin kuin kaikki niin kuin mitä mä oon tässä nyt näistä Vinnegaarista esitellyt, nämä vaatii vähän tämmöistä, niin kuin, tiedätkö, vaatii pikkusen keskittymistä ja siis niin kuin vaatii katsojalta tavallaan enemmän kuin joku Arnold Schwarzenegger-filmi kyllä. Tässä selvästi on käytetty tätä vampirismia niin kuin metaforana sitten niin kuin sukupuolitauteihin ja tota huumeriippuvaisuuteen sitten, että tässä on semmoista metaforaa. Pituus oli alle 80 minuuttia, mikä oli ihan positiivista. Tässä oli tosi paljon ekstraa, tässä oli audiokommenttoria tällä ohjaajalta ja sitten haastatteluohjaajalta ja näyttelijöiltä ja sitten tästä Raw Interview with Caroline Munro. Tässä tosiaan Caroline Munro ihan täysin turhassa cameo-roolissa, mutta tässä monta kertaa vakuuteltiin, että tämä feikki TV-haastattelu tehtiin tätä elokuvaa varten, joten kai se on pakko uskoa sitten, joo. Suosittelisinko mä tätä? En mä kyllä varmaan. Ellei sun tarvi niinku kerätä kaikki Vinegar-syndromen filmit, niin en mä kyllä varmaan sitten. Ja, tai siis jos sä oot tosi iso vampyyrifilmifani, niin sitten ehkä, mutta niinku, ei nyt ehkä välttämättä. Ei niinku ihan kaikkien kuppiteitä. Kuten ei ollut myöskään toi Passing, eikä todellakaan toi Sometimes Aunt Martha Does Dreadful Things. Sitten kun puhutaan Alphabet Citystä, niin meillä on elokuva nimeltä Alphabet City. Kaikkihan tietää, tai kukaan ei tiedä, minä en tiennyt, mutta nyt minä tiedän. Alphabet City tarkoittaa sitä osaa New Yorkista, missä nämä näiden avenueiden nimet on Avenue A, Avenue B, Avenue C. Ja siellä asuu kaiken maailman narkkarit ja pummit, ja siellä on paljon hyllättyjä taloja, tai ainakin oli siihen aikaan, kun tämä on kuvattu. Tämä on aito 80-luvun filmi, tämä on 84 vuodelta. Ja täytyy sanoa, yllättävän hyvä, siis, tai no, siis tykkäsin tosi paljon, siis tämä on tosi tämmöinen 80-luvun hieno tunnelma. Hyvät musiikit, hienot neonvärit kyllä, ja sateiset pimeät kadut, ja sitten tämä äijä ajelee valkoisella lamporkkiin. Tämä on tämmöinen yhteen yöhön sijoittava filmi. Semmoinen huumekauppi, ja sitä pyydetään polttaan oma kotitalonsa, tai siis oma kotitalonsa, kerrostalo jostain syystä, mafioosa pyytää polttaa, ja sen äiti ei suostu sitten lähteä sitä, joten se viivyttelee sitten sitä hommaa, ja siitä se joutuu kahnauksiin paikallisen mafioson kanssa. Ei nyt mikään kauhean action-filmi, eikä mitenkään älyttömän väkivaltainen, mutta tässä on niinku erityiset, niinku, tiedätkö, niinku sokeri on tässä nimenomaan tämä... Niinku, Tää elokuvan tunnelma ja 80-lukuisuus, niin se, jos semmoista halajaa, niin Alphabet City on kyllä varmasti semmoinen kulttielokuva, mitä et varmaan ole ikinä nähnyt, etkä tota no, niin ole tietoinen, mutta niin kun, jos tykkäät näistä, niin se ehkä kannattaa tutustua sitten, jos olet tämmöinen niin kun, tykkäät 80-luvun jutuista. Kyllä. Mitäs oli vielä täällä? Täytyy olla pari vielä. Malibu High, tää oli yllättävän hyvä. Mä odotin jotain tämmöstä seksikomediaa,
köppästä 80-70-luvun lopun seksikomediaa, tämmöistä college-komediaa, mutta ei ollutkaan. Tämä kansi antaa ymmärtää, että se olisi, ja muutenkin markkinointimateria alkaa ymmärtää, mutta ei ollutkaan. Tämä on, niin kuin, tämä on tämmöinen släkkerityttö, mikä on sitten koulussa, ja onhan tässä huumoriakin, se selittää opettajalle kaikkea paskaa ja tämmöistä. Mutta sitten se haluaa tienata rahaa, hän rupeaa myymään persettää, ja sitten lopulta se menee isompiin piireihin myymään persettää, ja lopulta se sitten on tämän parittajansa, joka on tämmöinen mafia-äijä, niin toimii tämän hitmanin, ja kaikki on tehty tällainen aika synkkä filmi, siis aika synkkä filmi, vähän niin kuin semmoinen neo-noir, mutta niin kuin tämmöinen daylight noir, niin kuin tässä kommenttiraidalla se sanoo hienosti tämä elokuvan ohjaaja. Tämä on mun mielestä näistä paras, mitä mä nyt oon esitellyt kyllä. Ihan sitten yllättävä yllätys oli kyllä tämä, ja tämä on Vinegar Syndromen numero 167, ja nämä oli näitä, kun viime Black Friday-seilissä tuli uudelleen julkaistuja näistä, että niin kuin oli tehty nämä tämmöiset sliparit. Ymmärtääkseni aikaisemmin tässä ei ollut sliparia, niin sen koppasin siitä sitten, enkä kyllä pettynyt. Paljon ekstraa tässä taas oli, että paljon tämän ohjaajahaastatteluja, että miksi oli alastomuutta niin paljon. Tässä on paljon alastomuutta kyllä, ja miten siihen reagoitiin, miten tämä näyttelijä otti sen, ja ilmeisesti kaikki oli mennyt ihan hyvin kuitenkin, koska olivat saaneet kuvattua filmi. Ehkä, no jos tästä nyt jotain pitää sanoa niin kuin sellaista negatiivista, niin ehkä olisi voinut vähän enemmän keskittyä vielä tähän tämmöiseen action-puoleen, action-väkivalta-puoleen, mutta nyt se jää vähän sellainen puolitieto. Vähän niin kuin, onko tämä komedia, onko tämä Grindhouse-filmi, tämä on vähän niin kuin niitä kaikkia, mutta ei mitään ehkä niin kuin sellainen täydellisesti. Nämä muuten on tämmöisiä kohokuvioita tässä, tämä nainen ja tämä teksti. Nämä on hienoja, nämä tämmöiset. Suosittelen tätä. Sitten on vielä viimeisenä Scary Tales. Ei ole Fairy Tales, vaan Scary Tales. Kyllä, jos tiedätte termin Shot on Shitteo, niin tämä on sitä. Eli videolle kuvattua 80-luvun amatööri paskaa itseessään. Tässä on jotain sympaattista, kenties sen takia, että itsehän ollaan näitä sitten trash-videolla kuvattu vastaavia. Eli siis niinku tämmönen niinku kavereitten ja perheen kesken kuvattu tämmönen amatöörifilmi sitten, kauhuelokuva, kuten nimi antaa ymmärtää. Tässä on 3 episoditarinaa tässä elokuvassa sitten, ja tota noin, niin helvetisti ekstroja. Ensimmäisessä tarinassa tämä äijä, yksi äijä, millä on metallin paljasti, niin se etsii tavaroita tuolla pihalla ja löytää sitten demoniamuletin, että kun se pistää sen päähänsä, niin sitten tai kaulaansa, niin sitten se kasvaa sarvet, ja se tulee hirmuinen hirviö. Sitten toisessa tarinassa siis äijä, tämä on niin yksinkertainen tarina kuin voi olla, mutta äijä näkee, että sen vaimo pettää häntä, ja sitten se rupeaa randomisti tappamaan ihmisiä siellä niin kuin naapurustossaan, että kaikkea niin kuin randomia istuskelijaa lähtee, niin kuin, siis hyvin tyypillinen murhailko on niin kuin I fucking love that shit, I fucking love that stuff, kyllä, niin kuin, se on hienoa, että niin kuin, on tehty näin basic tarina. Ja sitten viimeinen tarina oli näistä hauskia, että tämä äijä, joka pelaa niin kuin, tää on niinku pakkomielteisesti pelaa tätä peliä. Tää oli level 21. Se aina pääsee tasolle 20 siinä pelissä, mutta sitten kun se pääsee tasolle 21, mitä se on yrittänyt varmaan niinku tyyliin viimeiset puoli vuotta, sitten kun se pääsee tasolle 21, niin se imeytyy sinne peliin, ja sitten se on niinku tosi elämässä sitten on tää taso 21, ja siis se on niinku lavastettu kuten niinku surkein mahdollinen larppaussessio kyllä, ja että siinä niin kuin demoni ilmestyy ja heittää tulipalloa, ja se on ihan selvästi niin kuin, joku paperitollo pistetty palamaan sen käteen, ja se heittää niin kuin, just niin kuin, ihan niin kuin semmoista, mitä silloin vähän kilumpana tehtiin mekin tuolla Hervannan suunnassa. Niin kuin, ihan mahtava, helvetisti ekstroja. Tässä oli lyhyt filme ja oli paljon ekstroina. Ja sitten on Bonus Movie ja Darkest Soul, 94 vuodelta, The Follow Up to the Scary Tales. Valitettavasti se ei ollut niin kauhean hyvä, pyörittelin taustalla. Ei niin kauhean hyvä kuin tämä Scary Tale. No tietenkin hyvä, kutsuakseen näitä mitään näistä hyviksi, on hyvin tämmöinen subjektiivinen käsite kyllä, objektiivinen käsite, niin että ei sitä kannata kyllä niin kuin, ehkä, että niin kuin, suosittelen, mutta niin kuin erittäin suurella varauksella. Sun pitää tykätä tämmöisistä niin kuin kotivideokauhuelokuvista, jos haluat tähän mennä. Ui, scary case. Mutta hei, tässä ollaan nyt tällä hetkellä.
mun Video Odysseijassa. Kiitoksia hei sinulle, että jaksoit katsella, ja minä kiitän paitsi sinua, että katsoit tähän asti, minä kiitän myös minun kanavan näitä supersäkkijäseniä, jotka ovat kanavan sponsoreita, jotka sponsoroivat tämänkin jakson. Ja juuri näillä sponsorihommilla sekä supersäkkijäseninen että myös niin kuin, superchat-viesteillä ja tietysti uijujujäsenien ja tukijäsenetten niin kuin, heidän tukensa ansiosta voin tilata teidän ilokseni tämmöisiä hienoja Goonies-lahjabokseja. Kiitos sinne teille supersätti-jäsenet. Oisku, Prince Akim, Epis 313, JK Nutipää, Daniel Linjefor, Skope, Dirty Bastard, Suomen painovoima ja Tomi. Pistetään vielä uudestaan, että näkyy alustakin vielä, että mä katsoin joku ala, ettei tuu paha mieli, etten sanonut nimeä. Yläpelti, kiitos, Kondis, kiitos, Kukkahattu, Täki, Täti, kiitos, Eppu Kupila, kiitos, Filmfin, Anni Rose, kiitos, toivottavasti olet päästy sairaalasta, Samman, kiitos, Paskasamppa ja Oisku. Siinä teille kiitos ja kiitän myös sinne jälleen kerran kotikatsomoon, että jaksoit katsoa. Lisäpaketti on varmasti tulossa tässä, joten pysy kanavalla ja minä toivotan sinulle nyt hyvää päivän jatkoa. Se on moro!